Siellä hän vain nukkuu. Eikö olekin söpöä? Ehkäpä voisinkin opettaa Ventukselle tuon iskun. Rak, kuunteletko sinä edes? Mitä nyt taas? Ai, se on taas Krista. Hänellä on kyllä aina asia. Voisitko toistaa? Minulla on tärkeämpääkin tekemistä kuin sinun juttujesi kuunteleminen. No älä sitten kuuntele. Taitaa olla parasta, että lähden heti. Sehän minun täytyisi kuitenkin tehdä. Lamnehan kaipaa minua. Hyvästi, Ventus. Mikä se oli? Olikohan se äiti? Ehkä isä tietää. Isä, missä äiti on? Hän lähti. Mitä? Ei se saa olla totta. Sano, ettei se ole totta. Sinä valehtelet, eikö niin? Ventus, sinun pitää olla vahva. Onkohan tuolla joku saalista? Ahaa, siellähän on joku. Kukahan tuo on? Tuon on johtajan pentu. Mitä sinulle on tapahtunut? Onkohan lähettyvillä ketään? Älä pelkää, en tee sinulle pahaa. Olen Lili. Ventus. Ehkä on parasta, että pidän näistä huolta. Krista, oletko kunnossa? En taida olla. Kaikki hyvin nyt. Eikä ole, tiedät sen kyllä itsekin. Kala, minun täytyy lähteä. En kestä olla ilman Ventusta. Ymmärrän kyllä, mutta se ei vain ole hyvä idea lauman kannalta. Olithan poissa juuri. Tiedän, minun on vaan pakko.